katse, koska yleensä se möykkää, jos mä jätän sen johonkin vieraseen. Se möykkäs vasta sitten, kun se tilanne oli ohi. Niin, että se ensin katsoo, että mitä tässä tapahtuu. Niin. Ja sitten toi, että tuolla niin se aika lunkisti reagoi siihen nähen, niin kuin, että joku tulee. Joo. Koska kuitenkin se esimerkiksi just niitä humalaisia, niin heti niille sanoo, että älä tuu lähemmäs. Mutta se on kato omalla niin tutuilla reviireillä, niin. missä te kulette. Koira on siellä aina paljon niin kuin vahvempi. Tämä oli sille niin kuin varmaan aika yllätys, että sieltä joku täti tuli tuolta piilon takaa. Niin ei se semmoista niin se ei niin. niin paljon. No ei, mutta kyllähän se poistui siitä, niin kuin, että hui hemmetti mitä sä teet, mutta ei se lähtenyt, kun se täti tuli niin kuin vyöry, että täti oikeasti tulee. Niin. Eli se oli siinä kohtaa, että hupsa, voit tulla, mä häivyn. Joo. Katsotaan nyt nämä kaikki kohdat, mitä tähän laitettiin. Eli ensinhän oli tämä toimintakyky, eli se koiran kyky itsenäisesti ratkoa näitä ongelmia. Joo. Ja mielellään vielä rohkealla, reippaalla, järkevällä tavalla. Joo. Ja erikoiskokeet on tuo kelkka ja pimeä huone. No kelkalla sitä piti aika paljon auttaa, koska se oli sitä mieltä, että on kovin kummallinen tyyppi toi, että mikähän tää on. Pimeässä pienillä avuilla lähti kuitenkin aika hyvin liikkeelle sieltä. Mutta kaiken kaikkiaan, kun näitä yhteen niin kun ynnätään, niin sen oma toiminen kyky toimia on tämmöinen kuin pieni, -1. Sillä on sitä, mutta se tarvii vähän jeesinkiä tilanteessa, että aina se ei ihan itse niitä niin kuin heti ratkaise. Mutta toki se on myös, tämä kesti niin kuin se kelkkakin, koska se on temperamentiltaankin tommonen niin kuin hyvin harkitsevainen, että se ei niin kuin suinpäin lähde yrittelemään mitään, että sillä kestää aina vähän aikaa ennen kuin se ryhtyy mitään tekemään. No sitten toi terävyys on seuraava, eli mennäänkö tuohon missä ei sada, koska nämä paperit on kohta märkiä. Eli tää meidän erikoiskoeseinä, eli mitä se siitä sitten sanoo, jos se kokee itsensä uhotuksi, eli rupeeko se aggressiivisesti puolustamaan itseään. Niin Leo kyllä koko aika seuraa ja katsoo mua ihan tiukkana, että mitä sä teet. Mutta ei se lähde sanomaan mitään. Sitten mä lopetan hyökkäyksiä ja tuun sitä taputtelemaan. Niin. Siinä kohti se alkoi haukkua sulle, että tuu nyt hemmetti tänne, että toi täti sekoo täällä. Sille tietysti se oli vähän paineinen tilanne, niin sitten se hauhau tulee siitä, kun tilanne on lauennut, niin sitten hän haukkuu sulle. Niin. Mutta katso, siinä alkoi tapahtua, niin kyllä se tiukasti seurasi mitä mä teen, mutta ei se lähtenyt terävyyden ja reagoimaan siihen. Elikkä +1 P-koira, joka ei osoita lainkaan terävyyttä. No sitten se puolustushalo, mistä äsken olikin puhetta, kun te kimpassa tonne menitte, niin no se oli haluton -1, koska se ei ottanut siihen mitään kantaa, vaan sanoi, että nyt minä häivyn, että ei tää kuulu mulle. No taisteluhalu, eli tommonen leikkihalu tuossa alussa ja sitten semmoinen sinnittely ja leukojen ja niin kuin nauttii siitä lihasta ja leukojen käytöstä, niin kyllähän sillä sitä on jonkun verran, koska sillä se täällä kuitenkin niin kuin menee ja se on myös sitä, että se vähän kuskailee sinuakin, että mäkin kun emännän tonne, kun mä en halua tonne ja on sillä semmoista sinnikkyyttä, mitä voi ehkä välillä sanoa vähän jääräpäisyydessäkin tietyllä lailla, että sekin on semmoinen, mutta kyllä sillä on semmoista taisteluhalua, eli se on +2, kohtuullisen pieni se arvosana tässä. Se leikki sitten, kun se lähtee mukaan, mutta sillä aina kestää se mukaan lähtö ja leikkii jo aikansa ja tällä ja sinnittelee täällä kuitenkin paikasta toiseen ja näin. Sitten noi hermot, eli miten se tässä kuormittuu, no sillä on välillä vähän häntä laskee, mutta se on tosi nopeasti taas se häntä pystyssä ja taas jatketaan, eikä se niinku, sen olemus ei hirveästi muutu tästä testialusta loppuun, niin se on +1A, hieman rauhaton, ei mitään ongelmia näiden hermojen kanssa. Temperamentti, no se ei varmaan ole yllätys, se on vaan kohtuullisen vilkas koira +2, eli siis ja aika silleen niin kuin se tosissaan harkitsee hyvin lunkisti kauan ennen kuin se ryhtyy toimimaan ja asiat saa tapahtua jonkun aikaa ennen kuin hän sitten niin kuin ottaa niihin kantaa. Niin, semmonen Leo. Mut sitten tää kovuus tässä, niin se on -2 pehmeä, onko se sulle yllätys? Elikkä sillä hän on aika hyvä muisti. Se on vaan kun se on niin semmonen, silleen niin kuin se ei ole mikään sähäkkä liikkeinen koira, niin siitä on ehkä vähän vaikea välillä nähdä, että se oikeasti kuitenkin muistaa ja vähän haluaa vältelläkin niitä asioita, mitkä on ollut sen mielestä ikäviä. Että kyllä se silleen niin kuin pehmeyttä sillä on, eli muistia. Ja sitten niin tuo luoksepäästävyys, niin se on +2A luoksepäästävä aavistuksen pidättyvä, niin se on semmoinen pikkusen kohtelias, mutta eihän sen kanssa ole missään tilanteessa mitään ongelmia. Mutta se, että se ensimmäinen ajatus ei hänellä ole, että moi, terve, kuka sinä oot. Se tulee kun mä pyydän ja sitten se heilauttaa pari kertaa häntä ja on niin kuin, okei, ollaan tässä. Mutta ei se ole niin sille mikään ongelma, mutta ei se ole semmoinen silleen ihmisiä vieraita rakastava tyyppi. Sitten tuo laukaukset. Niin siitä tulee ihan laukausvarma, koska ei sen, kyllähän se nyt nähtiin, että se kuulee ne, mutta ei siinä ollut mitään ongelmaa. Niin pisteitä on 84, eli se oli sitten tässä, ei tarvitse tulla toista.